No niin, tervetuloa suoraan lähetykseen puutukkurialaisten salaluolla. Tappiojen ehkäisyn myyntymismerkiksi, niin tilasin nyt K-Party-akkuja, niin ottakapa huomioon, että näitä K-Party- ja Krampi-akkuja saa nyt puutukkurin verkkokaupasta sitten. Minä en muista, onko nämä nyt nämä mallit vielä siellä myynnissä, mutta Mercedekseen periaatteessa olisi tuo pienempi akku, mutta laitanpa isomman akkuun siihen mahdollisesti. Tai en minä laita, mutta poika käy laittaa sen. Sitten tuli kaikkia muutakin. Mulla kannatti ostaa rampilta tuo pumppukärry tähän hommaan. Arvettiin, että onko tuo pizzalapio, mutta sitten ei se olekaan, kun se on tuo pumppukärryn tuo kahava. Sitten tulee mielenkiintoisia juttuja tässä myöhemmin, niin kumisuoppaita turvakärillä ja käsillä märillä. Ja erilaisia muita kenkiä, näitä laseja. Sitten tuossa näyttelen kohta, otan myöhemmin tässä päivän mittaan, niin nämä esille, niin näytän teille minkälaisia tuli. Nyt meidän pitää laittaa nämä kassaan ja lähteä sitten asiakkaalle viemään noita klapuusia tuossa. Asiasta vaan mainitakseni, niin muuten kompressoreja on nyt edullisesti tätä Einhellin ja sitten Timco. Voitte vilkaista nekin sieltä verkosta sitten, että minkä hintaan niitä oikeastaan saapi. Ja hirmu paljon on tulossa, eilen tein valtavia tilauksia maahantuojalta, niin uusia juttuja, uusia tavaroita tähän myymällään, niin syksyn mittaan tulee esittelyjä ja näyttelyjä jatkon päälle. Tuommoinen juttu, mutta nämäkin hommasin nyt Metsämaan popcorneja sitten, niin ruvetaan näissä myymään siellä messuloisilla. Sen asiankin on laittanut kuntoon. Joo, akku paikolleen, niin selviäisi mahdollisimman vähillä tappioilla, kun omasta kaupasta sai se ostettua. Nämä on happoakkuja, että ihan hyvin. Ja niitä on jo tuossa myötykin ihan mukavasti isompiin työkoneisiin. Mutta en ole tosiaan ihan kaikkia vielä saanut sinne verkkoon, täytyy laittaa. Nämä tulee muutamalla eurolla kotipihaa sitten toimitettuna. Ottakaa se huomioon, senkkeri tuonne kotipihaa asti sitten nämä Krampilta tulevat tuotteet. Ei tarvitse lähteä kyliltä niitä hakemaan. Se on aika iso etu kun lähtee hakemaan 30 km päästä autolla, jossa on akkusökö. No niin, perjantai alkaa tässä kartua. 16:30 on kello ja minä ajattelin, että mä muutaman tuotteen tuosta Krampin puolelta nyt esittelen pitkästä aikaa sitten kunnolla ja huolella. Ja minä olen nyt näitä turvavarustehommia alkanut laittaa kuntoon ja erittäin huolestunut niistä, niin näytän tuossa pari juttua. Turvakenkiä ja sitten näitä tämmöisiä suojalaseja. Niin, missityyli. Siinä kävelty hienosti. Pieni kompastuminen ei haitanne. Ainahan sitä saattaa vähän kumppareihin kaatua, mutta turvallisesti kuitenkin kaajottiin. Mutta ensimmäisenä mulla on 3M tämmöiset suojalasit, jotka on aivan viimeisen päälle huippulaatua ensinnäkin. Näitä on mulla kirkkaat myynnissä ja sitten tämmöset, nui, kyllä se näyttää siitä ne. Ja sitten tää näköjällä on vähän kauempana, että mahtuu oma naama siihen kanssa. Sitten nämä harmaat, mitkä mulla oli päässä. Niin nämä on tämmöset
boing, boing, boing. Ja kärsiin taittaa ja en tiedä kärsiikö istua päälle, mutta nämä menee ihan niin kuin, siis kerta kaikkiaan tällain. Mitenpä se näytettää siihen, että niistä jotakin ymmärtää. Ja nämä on oikeasti niin kuin laadukasta, eikä maksa paljon. Tämä on semmoista puutukkurin tappiokauppaa, mutta kerrankin on käyttöohjeita ja niitä on pitkästi. 2 sivua noille lasseille. Mutta se on suomeksi on tuolla muutama sivu noissa standardteleista ja normanteleista ja normeista. Mutta sitten tämä toinen juttu. Tunloppenin kumisaappaat, jossa on turvakärki. Ja niin kuin näitä äsken kävellessä meinas mennä järki, kun kompastui. Yritin missityyliin tulla, mutta se ei ihan onnistu. Niin näistä tunloppeneista niin on aivan mahtavaa ensinnäkin se, että nämä on leikattavat nämä varret. Eli pystyy tästä leikkaamaan pois esimerkiksi tai taittamaan. Ja niin kuin tuossa kuvasta näkyy, niin tämä ei ole mitenkään niin kuin purkautuvaa materiaalia siis. Eli sen pystyy huoletta leikkaamaan. Se on samanlaista kuin tuosta saksii poikki tai mistä kohti vaan, mutta tuossa nyt on tuommoinen. Ja erittäin hyvää pitopohja, tosi rouhea. Ja tosissaankin niin turvakärki. Ja nämä ei maksa paljon. Nämä ei oikeasti maksa paljon. Minun mielestä. On tosi hyvän tuntuiset jalassa, aika kevyetkin. Todella muuten on yllätys. Tämmöiset tulee nyt Raunon valikoimiin myyntiin, paitsi että sitten tulee myös minun käyttöön, ihan varmasti. Ja sitten on vielä yhdet turvakengät tuossa. Pistetään mennä jalkaan. Toivottavasti niin kuin esittelykierros nyt menee paremmin, mitä tuo äsken. Se meni vähän sen kompastui siinä, mutta ei onneksi pahasti. No niin. Tässä on muuten turvasaappaat Go-Partiin, semmoiset saappaat, että ei nämä ihan näin jäykät ole varsin pelleille. Otetaan vähän takaisin. Sillä näillä erittäin hyvän tuntuiset, tosi hyvä sivunilkkapito. Ja en pannut näitä kiinni sen takia, että voin napata ne noin kätevästi pois. Tämä ehkä oli liian iso, kun tämä oli 4.2, kun mulla on niin pikkupoikien jalat ja 4.1 mahdollisesti. Mutta nämä on viiltosuojattu, sahasuojatut kengät. Ei varmastikaan ihan niin kuin vastaa ihan oikeaa metsurin turvasaapasta, mutta joka tapauksessa niin alkaa varmaan tuntea, jos jalakkaan sahaa ja jurruuttaa. Turvakärki. Näissä on nahkapäällinen ensinnäkin. Minun pitää lukea tuosta esitteestä nyt, että mitä kaikkea näissä on. Nyt nostetaan vähän ylöspäin. Nahkapäällinen, jossa on hybrofobostaattinen pinnote. Tai hydrofobiinen se taittaa lukia. Ja se on vettä ja likaa hylkivä. Se on tietysti erittäin hyvä. Ja tämä on siis nahkaa. Tässä on kyseessä nyt ihan niin kuin todella laadukas mono. Erittäin pitävällä erityisrohvilillä on tämä 5 mm paksu pohja. Se on aika paksu pohja. Sisäpohja on irrotettavissa ja sitten on erinäisten standardeja ja normeja mukaiset kobuttimet. Niin mitä halusin näistä sanoa, niin tässä on tosi hyvä tämä sivupito. Ja mulla on kokemusta, kun hyppäsin kerran henkilöauton peräkärryltä tuossa pari vuotta sitten. Oli kiire jääkiekkoa illalla ja siellä oli se kärryn takalauta oli siellä maassa. Ja kuulkaa, kun minä hyppäsin ja nilikka vääntyi ympäri lenkkareissa. Ja kun olisi nämä ollut, niin ei varmana olisi vääntynyt. Näissä on todella hyvä tämä sivuvääntö. Vähän ne varmasti pehmennee käytössä, niin kuin pitääkin. Mutta tämä on myös tosi paksu ja erittäin miellyttävä pehmuste täällä sisällä. Ja hyvä mallinen tuo, että se ei sitten niin kuin tosissaan tätä niin kuin kävelyliikettä niin hyvin antaa periksi tänne eteen ja taakse. Mutta sivupito on tosi hyvä. Nämä on ne toiset, mitkä mulla on nyt noihin puuhommiin sitten tulee hankittua ja on erittäin tyytyväinen näihin sillä tavalla, että otin nämä nyt tähän valikoimiin ja näitä löytyy jotain tästä myymälästäkin ja loput tulee sitten aina maahantuojalta suoraan. Ja tämä on myös edullinen näköjään tähän ominaisuuksiin nähden.
täällä on takana sitten heijasti, että jos lähtee talvella pötkiin karkuun ja emäntä taskulla mukaan siellä estää teitä, niin kiinni jää, että heijastimet on siellä. Emäntä näkee, että jalat vilissee tuolla. Pahtokaa näihin hinnat sieltä puutukkuriverkkokaupasta ja tuota... Ja nyt pitkästä aikaa niin tuota tilauksia käyntiin, ettei tässä tuota mittavalle konkurssi taas tuu, kun et kauppa käy. Mutta jos tuotteet, eihän se kauppa käy, jos tuotteet ei ole hyviä. Että tuota ostajia ja asiakkaita en ole ikkeä aliarvioinut, niin kuin sikäli vaikka nämä esitykset on mitä on. Mutta kaikilla näillä minun tuotteilla on kuitenkin tuota takuu ja palautusoikeus, niin kuin verkkokaupassa on. Ja jos tulee väärä koko, niin sen voi vaihtaa sitten. Ja aina on ollut, että kun on 100 myönyt, niin saattanut 98 tykätä ja 2 ei ole tykännyt yhtään ja haukkunut niitä. Eli siis ihmisiä kun ollaan, niin erilaisia makuja, mieltymyksiä ja ajatuksia on sitten joka tapauksessa niin kuin olemassa. Että sitä en pelkää sitten, jos joku ei tykkääkään jostain tai se ei passaakaan juuri. Eihän se jalka aina samanlainen eikä housut tunnu samanlaiselta jalassa eikä lasit päässä ja kaikkea tämmöistä näin. Joo, taas tosiaan niin kuin sanoin, niin myymällä on kovasti tuossa, ollaan tilattu tuotteita ja niitä pikkuhiljaa alkaa tulla kaikkia mielenkiintoisia juttuja ja nyt kohta vettää suunta jalasta, jos yritän ottaa tuota kenkkää pois, antaa se olla. Niin, näistä tuota, kenkälöysistä, niin tuota Dunlop-saapasta, niin sitä on koko välille tuota... No totta kai hetkinen, jonotus on maksuton. Dunlop-kumisaappaita, niitä oli 40-47. Ja näitä on 40-50 kokoisille. Niitä muistaakseni 47 tai 48 kokoa asti on Suomessa ja sitten muuten Tanskan tai Hollannin varastosta tulee muutama päivä menneen niissä. Ja noissa on pienet toimitusmaksut, ei ole montaa euroa niiden toimitusmaksut. Ja näitä lasejakin löytyy täältä sitten puutukkurimyymälästä. Semmoinen juttu on tosiaan erikoista, että todella isoja kokoja. Että jos siellä 4-6, 7, 8, 9, 50, niin kellä 50 jalka on, niin taittaa olla melko vaikea löytää kenkiä. Sitten ne maksaa monta sattaa eri. Mutta nämä on kaikki samaa hintaisia nyt jokaiselle pienemmälle tai isojalkaiselle sitten. Niin on. Kiitos avusta, jos nämä miellyttää nämä minun tuotteet ja seuratkaahan puutukkuria.